Tervetuloa Sähkökuninkaan YouTube-kanavalle. Sähkökuningas vertailee Suomen suurimpia sähköyhtiöitä ja niiden sähkösopimuksia. Tarjoamme puolueetonta tietoa ilman turhia myyntipuheita. Käymme videolla läpi asiakkaiden kokemuksia, eli yhtiön saamat plussat ja miinukset. Lopuksi kerromme suoraan, kenelle tämä sähköyhtiö sopii parhaiten. Tämä video ei ole sponsoroitu, vaan perustuu omaan vertailuumme. Mennään suoraan asiaan. Tänään otetaan käsittelyyn suomalainen energiayhtiö Hehku Energia. Käydään läpi ihan rehellisesti, mitä siitä tiedetään ja mitä mieltä asiakkaat siitä ovat perustuen ihan tuoreempiin vuoden 2026 tietoihin. Ja heti kärkeen, Hehku Energia ei todellakaan ole mikään uusi tulokas. Päinvastoin, tämä firma on ollut mukana Suomen energiamarkkinoilla jo yli 15 vuotta, eli kokemusta kyllä löytyy. Ja tänä aikana yhtiön tarinaan on mahtunut aika monta käännettä. Nimi on vaihtunut pariinkin otteeseen. Alun perin se oli Market Energia, sitten se tunnettiin pitkään nimellä GMP Energy Finland, ja ihan hiljattain vuonna 2023 se brändöttiin uudelleen just tähän nykyiseen muotoonsa, eli Hehku Energiaksi. Okei, tässä on meidän agenda tälle päivälle. Käydään ensin läpi, mikä firma Hehku Energia ylipäätään on. Sitten pureudutaan siihen, mitä asiakkaat siitä oikeasti ajattelevat. Katsotaan ne hyvät ja huonot puolet. Sen jälkeen tsekataan, millaisia sähkösopimuksia heillä on tarjolla. Ja lopuksi vedetään kaikki yhteen ja mietitään, kenelle Hehku voisi olla se oikea valinta. No niin, aloitetaanpa alusta. Kuka tai mikä tämä Hehku Energia siis oikein on tänä päivänä? No, Hehku on itse asiassa aika iso tekijä Suomessa. Sillä on yli 100 000 asiakasta, mikä on jo tosi kunnioitettava määrä. Mutta se ei ole pelkästään suomalainen juttu, vaan se on osa isompaa ruotsalaista Elify Energy Group-konsernia. Koko konsernilla onkin sitten asiakkaita jo yli 250 000 ympäri Pohjolaa. Ja mikä on aika mielenkiintoista, Hehku ei myy ainoastaan sähköä. Heidän valikoimastaan löytyy nykyään myös aurinkopaneeleita ja sähköautojen latausasemia. Okei, nyt kun tiedetään perusfaktat, mennään siihen mielenkiintoisimpaan osaan. Mitä mieltä asiakkaat ovat? Aloitetaan hyvistä puolista. Jos katsotaan pelkkää Google-arvosanaa, niin 3,95 tähdestä on itse asiassa aika hyvin energiayhtiölle. Se on jopa selvästi alan keskiarvoa parempi. Mutta tässä piileekin se juju. Kun niitä arvosteluja alkaa lukea, huomaa, että ne ovat todella mustavalkoisia. Ihmiset antavat joko täydet 5 tähteä tai sitten vain yhden ainoan. Välimuotoja ei juuri ole. Ja tässä on hyvä esimerkki niistä 5 tähden arvosteluista. Eräs Raimo-niminen asiakas kommentoi aurinkopaneelien asennusta näin. Palvelu oli todella hyvää, jopa normaalin työajan jälkeen vastattiin kyselyihimme. Aika vahva kehu, eikö? Ja samaa linjaa jatkaa Petri, jonka mukaan asiakaspalvelu on ollut huippuluokkaa. Hän kirjoittaa, kyllä oli ilo asioida teidän asiakaspalveluten kanssa. Selitti asiat hyvin selkeästi ja asianmukaisesti. Ei jäänyt asioinnin päättyvään mikään epäselväksi. Tällainen palaute on varmasti kultaakin kalliimpaa mille tahansa firmalle. Eli jos vedetään yhteen näitä kehuja, niin selkeästi esiin nousee ystävällinen ja ratkaisukeskeinen asiakaspalvelu, ammattimainen toiminta aurinkopaneelien kanssa ja se, että uuden sopimuksen tekeminen on helppoa ja nopeaa. Ja lisäksi moni tykkää siitä, että heillä on monipuolinen valikoima erilaisia sopimuksia. Mutta sitten se kolikon toinen puoli. Ne 1 tähden arvostelut. Mennään nyt siihen, mikä ihmisiä on hiertänyt ja mistä se kritiikki oikein kumpuaa. Tässä on aika tyypillinen esimerkki siitä negatiivisesta puolesta. Saku kirjoittaa, laitoin asiakaspalveluun viestiä muutamankin kertaan ja kukaan ei ikinä vaivautunut vastaamaan. Ja juuri tämä asiakaspalvelun tavoittamattomuus ja pitkät vastausajat tuntuu olevan se kaikkein yleisin valituksen aihe. Mutta hetkinen, mistä tämä kaikki kritiikki oikein juuntaa juurensa? No, osoittautuu, että todella iso osa näistä negatiivisista kommenteista keskittyy yhteen ja samaan aika kiistanalaiseen tapahtumaan vuodelta 2023. Katsotaanpa, mitä silloin tapahtui. Eli Lumo Energia-niminen yhtiö meni konkurssiin. Sen seurauksena sen noin 40 000 asiakasta siirrettiin silloiselle GNP Energiylle, eli nykyiselle Hehkulle. Ja tässä kohtaa tapahtui se, mikä suuttui monet. Asiakkaiden vanhat kiinteähintaiset sopimukset vaihdettiin yksipuolisesti pörssihintaisiin sopimuksiin. Tähän soppaan puitti myös kuluttaja-asiamies, joka totesi, ettei näin voi toimia ja uhkasi firmaa toimenpiteillä. Ei siis ihme, että tämä koko episodi aiheutti valtavan ryöpyn negatiivista palautetta. Okei, aika raskas historia siis taustalla, mutta se oli silloin. Entä nyt? Millaisia sähkösopimuksia Hehku tarjoaa asiakkailleen tänä päivänä? No, tässä näkyy heidän nykyinen palettinsa ja täytyy sanoa, että
Valikoimaa on kyllä kiitettävästi. Löytyy ihan perinteistä pörssisähköä, sitten useampi eri pituinen kiinteähintainen sopimus, 12, 18 ja 24 kuukautta, ja vielä päälle niin sanottu joustosopimus, joka on vähän niin kuin näiden kahden hybridi, eli vaihtoehtoja on todellakin mistä valita. Ja nostetaan tuosta valikoimasta esiin yksi juttu. Tuo 18 kuukauden kiinteä sopimus. Se on aika harvinainen näky Suomen sähkömarkkinoilla. Yleensä tarjolla on vuoden tai kahden soppareita, joten tällä hehku kyllä erottuu joukosta. No niin, nyt on käyty läpi historia, asiakaspalautteet ja nykyiset tuotteet. On siis aika vetää kaikki yhteen ja pohtia sitä isoa kysymystä. Voisiko hehkuenergia olla sopiva yhtiö juuri sinulle? Eli tehdään pieni yhteenveto. Hehku on todennäköisesti hyvä valinta sinulle, jos arvostat sitä, että vaihtoehtoja on paljon, erityisesti kiinteähintaisessa sopimuksissa. Tai jos etsit juuri tuota harvinaisempaa 18 kuukauden sopimusta. Myös jos aurinkopaneelipaketti on hankintalistalla, hehku on vahva ehdokas. Ja tietysti jos pitkä historia tuo sinulle turvaa. Mutta toisaalta se ei ehkä ole paras vaihtoehto, jos jahtaat markkinoiden hallintahintaa, etsit nimenomaan 100% vihreää sähköä tai halvinta mahdollista pörssisopimusta. Ja totta kai, jos se vuoden 2023 episodi ja asiakaspalvelun haasteet arveluttavat, kannattaa harkita tarkkaan. Loppujen lopuksi kysymys on aika yksinkertainen. Kumpi painaa sinun vaakakupissasi enemmän? Laaja tuotevalikoima ja pitkän linjan kokemus vai se riski, joka liittyy menneisyyden kompastuskiliin? Se päätös, se jää sinun tehtäväksesi. Jos haluat tutustua muihin sähköyhtiöihin ja vertailla sähkösopimusten hintoja, mene osoitteeseen sahkokuningas.fi. Laita kanava tilaukseen ja klikkaa tykkäysnappia, jos video oli sinusta hyödyllinen. Julkaisemme vastaavat analyysit kaikista Suomen suurimmista sähköyhtiöistä. Seuraa Sähkökuningasta myös muissa somekanavissa. Löydät hyödyllisiä linkkejä descriptionista.